Ja. Tää on kyllä niin pehmonen leija. Joo, katsokaa mitä toi yläos tuonne, että miten uskaa sitä. Joo, kyllä. Ei se kyllä kovin järkevältä tuntunut se on. Hirveesti kyllä nauti. Ei tää kyllä semmoista hommaa. Tässä on vähän tatsia ja on kyllä pihalla on taas tuli ikkunasta kun ajaa seinää pitkin ylös. On joo, ne se on ja alastulo kyllä mielenkiintoista. Mitä nää hommaa? Aika lopetit. Ajelehän pikku setti tässä, niin mä otan sitä vähän kuu.
Ei varmaan on, mutta on kyllä nyt kyllä sämpää. Tai siis se toinen voi. Pääsen mihinkään. Pääsit just takaisin. No niin, siis se alkoi jännittää, että joutuu kun haluaa liikaa alas tulla. Ei tuo niinku, eikö se ei parantunut yhtään? Ei se parantunut yhtään. Voit sanoa, että no. No, joo, tuli ainakin yritetty.